Jep, työpäivä ohi. Mä en muista mainitsinko mä aamulla, mutta syy miksi olen tänään bussilla ja kävelen liikkeelle. Mitähän tuolla? Kun jokos jarruttanut paniikkijarrutuksen. Niin, Kaljalle pitäis mennä. Kello on nyt 2:45. No se ei ehtinyt tarkentaa. Mutta kuitenkin, kato pajunkissa. Pikkuhiljaa kasvaa vähän liian aikaisin. Tulisi vielä hetkeksi aikaa semmonen oikea talvi ja sitten vaan sulas kaikki lumet niinku yhden yön aikana pois. Sitten olisi aina ensi lokakuuhun asti plus 15 astetta joka päivä. Kesällä muutama päivä hellettä, jota seuraisi aina kunnon ukon ilma. Joo, täällä ollaan Tapiolassa. Onks tää mikäs Tapiolaa toki, mutta onks tää Suvikumpu vai? Mikä tää osa-alue täällä on? Tosiaan Kaljalle parille. Nyt se on ollut vähän ongelmia edelleenkin autoon liittyen. Yksi juttu oli, että mä sain vakuutukset. Tai vakuutukset tuli ne vakuutuskirjat ja ihmettelin, kun liikennevakuutus vuosimaksu 0 euroa ja kaskovakuutus vuosimaksu vielä niinku täyskasko 120 euroa. Siinä oli vissiin pieni virhe. Oli vakuutusyhtiössä tieto, että auto olisi poistettu liikenteestä alkuvuonna 2010. Eikä se sitten otettu takaisin. Siinä tuli jotain hyvityksiä siitä liikenteestä poiston ajalta. Soittelin sitten ja mainitsin, että tämä näyttää vähän epäilyttävältä, koska mä tilasin sitten Trafista niin semmoisen historiapaprun. Ja siinä ei taas ollut mitään outoa, se ihan oikeasti oli poistettu käytöstä keväällä 2010 ja viikkoa myöhemmin otettu takas liikenteeseen. Oli myyty siis se edellinen omistaja oli myynyt autoliikkeelle ja autoliikkeellä se oli ollut viikon verran kun ne poisti sen ja viikkoa myöhemmin oli saanut sen myydyksi eteenpäin mua edeltävälle omistajalle. Kyllä. Toinen ongelma on sitten ollut se, on tosiaan se autopaikka pihassa. Mä ensin jätin yhdelle, kun soitin niinku talonmiehelle ja sit sanoin, että siinä on vapaata parkkeera siihen. Ja sitten yhtenä iltana tulin töistä kotiin ja samaan aikaan toinen naapuri ja hän ihmetteli, kun hänellä on ollut tää paikka 4 vuotta käytössä, että varmaankin tarkoitti sitten vierasta paikkaa. Ja nyt ilmeisesti tänä aamuna joku naapuri on ihmetellyt, kun hänen autopaikallaan on joku vieras auto. Sekin oli sitten otettu käyttöön. Nyt mulla pitäisi olla taas 3. paikka, mutta eihän me tänään saa autoa siirrettyykään. Hieno homma. Onko oikein Hakalehto edellinen asualue ja nyt tässä edessäpäin tulee Sulheiden. Joo, ei kai tässä ei nyt pitkää video viitti tehdä, kun ei mitään sen kummempaa asiaa. Siinähän ne tärkeimmät tuli taas. On viikonloppu tosiaan, niinku todettukin jo. Pari sivistynyttä olutta. Ehkä puin kaverille sitten sitä eilistä nettitreffejä ja toivottavasti on illalla siinä kunnossa, että voin siirtää sen auton taas omalle paikalle. Voi. Alright, no. Näihin kuvia tunnelmiin. Täältä tähän.
Jepulis. On tullut kaljaltakin. Olen pienessä nousuhumalassa. Vaihdoin bussia tässä. Kaveri jatkoi eteenpäin. Tai itse asiassa hän vaihtoi toisella pysäkillä. Joo, perjantai tästä etenee. Muutama minuutti bussiin. Kylmä on. Pitää varmaan käydä sellossa. Kaupassa. Ehkä 3 olutta on alla, yksi tosin pieni. Eikä kovin niinku prosenttinen. Ehkä mä saan se auton siirrettyä vielä tänään ilman, että menetään ajokorttia, niin en tiedä. Upsista.